Nyt me ollaan onkimassa, koska mun veli osti Fishing Packin. Sano moi. Moi. Aina sanoo tossa moi. Noin. Tuliko mitään? Ei tullut. Uudestaan. Mitä? Ei tule mitään. Mä en saa mitään. Mä tarvii edes jotain. Nyt heti paikalla. Let's go. Ok. Ei onnistunut taaskaan. Viimeinen. Tästä ei tullut mitään, se on epistä. Onneksi tää mulla on enää niitä viikkiluormeja. 3. Ja tämäkin voi onkia. Yeah. Mä liikuin. Jee, mä liikuin. Anna mulle niin mä teistä. Eiku, anna se mulle. Eiku, ne on mun. No sitten ei. Okei. Anna mulle. Sitten mä Viikkiluormit. Mä annan kalat sulle, jos mä saan jotain. Noilla mun jutuilla. No odotetaan tällä kertaa. Kuitenkin tulee joku hirveä valaus. No ei voi tulla. Ei voi tulla tuolla ongella valasta. Yes. Mikä kala? Passi. Näytä. Tämmönen. Yes. 7 LP. No, mulla oli se, että mä oon myynyt yhden 7 LV-kalan. Ja sitten missä on mun... En oo myynyt. Mulla on 3 LV-kalaa, 7 LV-kalaa ja 7 LV-kalaa. Ei saanut mitään. Ottaa vähän aikaa. Ei tullut mitään enää. No niin, nyt. Yksi kala. Mun äänestä vähänkään ei mä ollut vähän kippi. Ui. Ok. Heippa YouTube. Moikka. Eli muistakaa tilata, tykätä ja kommentoida. Elikkä tää video olisi tässä. Moro!